Ja sitten on tärkeä hetki 25-vuotiaalle kolminkertaiselle maailmanmestarille Mao Asadalle. Samoin kuin Patrick Chan, hän piti sapattivuotta yhden kauden verran, poistui areenoilta maailmanmestarina. Ja nyt on palannut tällä kaudella takaisin kilpajäille. Ei missään huippuiskussa, mutta ilman muuta sellaisissa iskussa, että pystyy taistelemaan mitaleista näissäkin kisoissa. Ja totta kai tavaramerkkinä tuo kolmoisakseli, joka tässäkin lyhyt ohjelmassa on suunniteltu tähän ohjelman alkuun. Ja sen verran mä oon tuota kolmoisakselia tuossa markkeerasi, että luultavimmin lähtee sitä yrittämään. Joka tähän heti alkuun. Ja hieman vajaasti tulee alas, mutta en usko, että puolta kierrosta kuitenkaan vajaa. Joten arvokas elementti näinkin suoritettuna. Hyppy-yhdistelmä, kolmoisflippi, kaksoisritti. Tuohon Mao oli myös suunnitellut kolmois-kolmois-yhdistelmää, mutta tämä on myös varsin hyvä vaihtoehto, suhtaasti suoritettuna. Kolmoisritti, aika taistellen, tulee alas, mutta hyvin saamaa pidettyä sen alastulokaaren. Toinen Maon tavara, merkki nopeat, mutta kuitenkin erittäin puhtaat ja syvät kaaret. Ei mikään ihan täydellinen suoritus, sen totta kai kokenut japanilainen myös tietää luistelun päätyttyä, mutta ihan kelpo veto. Asada siis palasi tälle kaudelle kilpakehiin Grand Prix-tasolla, palasi komeasti voittamalla ensimmäisen kilpailun, sen jälkeen ei ehkä ihan samanlaista loistokkuutta muun muassa Grand Prix-finaalissa jäi kuuden joukossa hänille, mutta ehkä tästä semmoinen viimeinen silaus vielä puuttuu, jotta tällä pystyttäisiin, näin veikkaan, tässä kilpailussa taistelemaan ihan lyhytohjelmakilpailun voitosta. Niin, niinhän sitä aina luistelijatkin ajattelee, että sitä voi aina tehdä sen comebackin, mutta kyllä se comeback on aina vaikea tehdä, vaikka siinä olisikin vain vuosi välissä. Ja vaikka Mao kuitenkin teki näytöksiä aika aktiivisesti, joten luisteli kuitenkin koko ajan. Eli kyllä se kisa-areenoille palaaminen aina kuitenkin vaikeaa on, mutta kyllähän Mao aina mielellään katsoo ja kyllähän silti huippukunnossa on, vaikka ei aivan siinä priimakunnossa, missä joskus hänet on nähty, mutta en tiedä, jos jopa sinne 2018 olympialaisiin asti jaksaa luistella, niin kyllähän tässä sinne on vielä hyvin aikaa. Ja tässä ohjelmassa kyllä mielestäni näkyy se vuosinäytö siellä tuossa ilmaisupuolessa ja jopa ehkäpä ohjelman valinnassa. Aika usein on Asadalla nähty sellaisia klassisia
versioita, mutta tässä on sitten hieman keimailevaa, ehkä tuolta show-maailmasta tuttuja elementtejä. Ehdottomasti pidän myös musiikkivalinnasta. Tuossa nähtiin tuo kolmoisakselin hidastus, en tiedä olisiko ollut yli puoli kierrosta vajaa, mutta siinä ja siinä. Katsellaan tuosta hieman pistetaulukoita, eli tuo kolmoisakselin perusarvo on 8,5 pistettä ja kaksoisakselin 3,3 pistettä. Joten mikäli hän saa tuon kolmoisakselin arvon, niin se on 8,5 se, mistä lähdetään sitten laatua lisäämään tai vähentämään versus sitten tuo kaksoisakseli. Joten kyllä se on aika merkittävä tuo alastulokaaren paikka kerta kaikkiaan tässä tapauksessa. The score please for Mao Asada from Japan. Johtopisteet Kanadan Gabriel Damonille 67-38, Mao Asada saa 65-87. Osa-aluepisteet ovat komeat 32-60, niin pitääkin olla, mutta teknisissä pisteissä Gabriel Damon on 4, jopa 5 pistettä Mao Asadaa parempi.